Huomenta. Pilkillä taas ja tällä kertaa kunnolla. Voi sanoa, että oikeesti eka kertaa tänä talvena kunnolla. Nyt on useampi päivä aikaa kalastaa ja meikäläisellä on mukana kukapa muukaan kuin Patrick Tobler. Tervetuloa mukaan. Just sanoin Patrickille, että on jotain pieniä, mutta nyt on muuten vähän isompia. Niitä on 2. Nyt on hyvä ahven. Nyt on hyvä ahven. Already got one. This is pretty good. It's really good. Can you help me? Take the sonar off. Fast. Fast. Take the sonar off. Take it off. Oho. Sellainen aloitus. Otetaan nopea mitta. How big is it? 39, we will eat this. Siitä 3.9 alkuun. Aika hyvä reissualoitus. Siinä on jo ensimmäiset kunnon filekalat fileet molemmille. Ai vitsi. Huhhuh. Se ei ottanut pitkä. Jes, mikä alku. Tobler mukana aina osuu. No niin, oho! There is another one down there. Give me the scissors. It's only, I don't have like real scissors. It's good. This one? Yeah. Then let's go with this. Sieltä Tobler ottaa hyvän ahven. Todella hyvä ahven. Kaula auki. Se on semmonen, mitä me sanoisin, se on sellainen 33 senttinen. Yes. Hey, come on. Yes, you. Yeah, you have stinger also. Yeah, good. I put it. Let's go. Ja Patrick ottaa seuraava. Show me. Oh man, nice fish. It's like... They are like so dark. Yeah, I know. They are dark here. Yeah, good. They're really good food fish. Woo! On tää hieno. Katsotaan, mitä siellä on. Kiinnostuisiko se minun morvista? Joku sieltä nousee. Katsotaan mikä kala on. Onko ahven? Ahvenmaisesti nousee. On ahven. Ei ole valtava, mutta on hyvä. On hyvä. Yeah, come to grab it. Fast. It's underneath there. Grab it. Safely. Thank you. I thought it was like stuck there. Oh yeah. Nice. It's not that big, but it's good. Again, so dark. Yeah, they are. And there were many of them. So I have to try to be fast. Yeah. Nätti kala, ei vitsi. Ja morri. Ei se hirveesti jää tosta. Semmonen 3-6 ehkä. Säikähtikö liikaa? Ei, tää on jo ihan ruokakala. Ei tää mikään valtava, mutta kyllä tän pitäisi olla ihan hyvä ruokakala jo. Joo, on hyvä ruokakala. Ei oo. Yeah, but this isn't that big. Joo. Ihan ok ruokakala. Vieläkin joku yrittää sinne. Sellainen.
Vähän nafti, mutta otetaan. Ihan ok startti tälle kalastusrupeamalle. 5 kalaa nyt ylhäällä. Toplerilla pari semmoista ehkä karvan vajaa 3,5. Itellä toi 3,9, ehkä 3,6, 3,7 ja yksi pienempi. Mutta aika passiivista on kala tänään. Et vaikka ollaan saatu jo ihan hyvät kalat noista syyää kyllä tänään jo, niin ei tuu aggressiivisia nousuja. Et noin mitkä ite on saanut, niin joutunut kiusaamaan ja vähän samaa viestiä tulee Patrikilta tuolta. Mut hänellä on ainakin joku iso kala näytölle jo pyörähtänyt ja silloin kun Patrik on mukana, niin kaikkihan tietää, että mitä tahansa voi tapahtua. Tästä jatketaan. Kello on 9.40, eli ollaan vielä hyvin tässä aamuikkunan sisällä. Nyt on vähän parempia ahvenia, muutama kappale. Katsotaan, saisinko syömään. Ihan varmasti ainakin ruokakala. Ja syö. Ei oo mikään valtava, mutta ruokakala. Ruokakala. Ainakin joku toinenkin siellä pois vissiin olevinaan. Kato, meneekö anturi? Vähän tulee anturi kautta. Hyvä ruokakala. Hyvä ruokakala. Oikein hyvä. Laitetaan morri takaisin, niin saisi ehkä toisenkin. Doppler huusi, että now there is a good one, niin mennään katsomaan mitä se tarkoittaa. Huh? I don't have morri with me. I just came to check it out. Yeah, that is a decent food fish. Patrik sai äsken tollasen. Show me. Oh. Nice. Siellä näkyy vähän vielä. Katsotaan. Tapahtuuko täällä jotain. Ihan kyllä itteenikin vakuuttaa tää Garminin Strikeri. Minä en ole tätä ikinä ennen livenä nähnyt näin läheltä käytössä. Niin katsotaan mitä tapahtuu. Are you excited? Yeah. See if something is happening, but But I thought it was a decent fish. yeah, but actually I'm wondering where it went. Yeah. Yeah, but it didn't look that bad. Yeah, and it followed actually the lure quite long, so Did it strike? no, it didn't. Okay, yeah. No, se meni, mutta alkaa meillä ole nyt. Patrikilla on 4 kalaa. Taitaa olla. Do you have 4 fish? 4? I think 3. Yeah, 3. I have 4. So we have already good. What it is called? Not lunch. Not lunch. Lunch. What is late lunch? Not lunch, but Dinner. Dinner. Yeah. Late lunch. Dinner. My English is broke. Dinner. Yeah. Late lunch. Late. Hey guys. Pretty good actually. Yeah, should we use it? Late lunch. Late lunch. Yeah. Let's go with it. Hey, there's Yeah, something. but I think those are the ones you tried already. Alright. Yeah. Ihan ok kaloja nyt näkyy siellä täällä, mutta on nää passiivisia, kun kohdalle tiputettu morrikaan ei kelpaa tällä hetkellä. No, josko tässä tulisi vielä aktivoitumispiikki, kello on nyt vähän yli 11. Mie kiusaa edelleen tätä samaa kalaa täällä, tai itse asiassa se kiusaa miuta. Ei ihan käsittämätöntä, harvoin iso ahven pysyy näin pitkään avannon alla, mutta ei ota. Ei vaan ota. Huhhuh. Melkoista kiusatekoa. Nyt se taisi sit luovuttaa. Ei, vieläkö se tulee? Ihanko se tietäisi mitä se tekee? No nyt on vähän enemmikin kaloja avannon alla, mutta ihan hyvän kokoisia. Sitten se pien nousee. Elää sinä pien nyt tulee sotkemaan. Katsotaan saataisiin jompikumpi näistä paremmista nappaamaan. Ei ne niinku korvaansa lotkauta morrille.
sit tää pienempi otti kiinni. No on tääkin vissi ihan ruokakala. Pienin niistä otti kiinni. Eikä mitään reaktiota muilta. Erikoista. On tää ihan ruokakala. Ai, ohi! Look how it's going. Okay. And it went off. Yeah, it goes like, and the first strike was 5 meter strike. Yeah. Big one. No. But these guys as well, like so dark. Yeah, I know. Do you need like the... Goodbye! Täällä kun meille tuli juttu seuraa, niin Toplerhan ei mitään juttelusta perusta, vaan hän kalastaa. Hienon näköinen, mitä se on? 200 ahven. One more to eat. Yes. Now we're not starving. Finally, hey. Yeah, but again, it came like out of nowhere, like pretty fast, and then nothing again. Can you make it? Do I have to grab the? Or do you have on? And the same jig. Yes, again. Yeah, again. Big jig, but small fish. Yeah. Good. Maybe there is still some hope. Yeah. Ensimmäinen paikka vähän niinku taputeltu. Otetaan yksi siirtymä tässä. Luulen, että sen siirtymän jälkeen ruvetaan jo lähtemään poispäin. Kaloja on kyllä vielä, mutta eivät pure sen ihan alun jälkeen, milloin kalat oli kohtuu aktiivisia, niin ollaan kyllä nähty aika hyviäkin kaloja, mutta eivät vaan suostu syömään. Vielä on mahista. Kello on 12:30, joten iltapäiväsyönti odotellessa. No niin, vaihdettiin paikkaa ja heti on joku ihan ok ruokakala alla. Mutta ei nää taida tasurille asti tulla loppuun asti. Kokeillaan, ehditäänkö tiputtaa morri. Se tuli nätisti ylös ja sit katsotaan, että ehtiikö. Tultiin semmoselta vähän niinku pöydältä ehkä enemmän tämmöiseen rinteeseen. Tiukassa on, että ehtiikö morri, mutta saattaa jopa ehtiä. Ainakin Kaijun mukaan ehti. Katsotaan, että näkikö kala. En tiedä. No, jos näkikin, niin ei näyttänyt kiinnostavaa. Sinne meni. Ei, nyt kääntyi. Olisiko tää sama? Eihän, kun ei taas tiedä. Useampikin. Ei nää kyllä isoita näytä, mutta katsotaan. Katsotaanhan mitä tapahtuu. Voi se ruokakala olla kuitenkin. Voi se ruokakala olla kuitenkin. Ja ehkä ihan todennäköisesti onkin. Jep. It's okay. Oh well, decent for eating. Decent for eating. Semmonen ihan ruokakalasta käy kyllä. Kello tulee 2. Ja valitettavasti tää on kyllä touhu passivoitunut täysin. Kala ei liikukaan ihan niin paljon, mutta ne vähät mitkä liikkuu, niin eivät kyllä reagoi pyynteihin mitenkään. On morria, on jikiä, on tasuria ja on vaikka mitä. Patrikin kanssa vielä hetki tässä veivataan, koska eihän tässä mihinkään kiire ole. Tässä on nyt aikaa yllin kyllin kerran kiinni. Olisiko auringonlasku sellainen, mitähän me sanoisi? Onko se joku 2,5 tuntia? 2 tuntia, 2,5 ehkä. Mut joo, nyt viimeinen yritys ja sitten kohti huomista. Täällä Topler sanoi, että jos on aaven, niin on hyvä, mutta ei oo. Se on hauki. No can do. No, ei mitään.
You gave me some bumps to the heart, man. Yeah, same. That happened to me as well. Yeah. Good pike. Too bad we don't need them. Yeah. Päivä on lähes taputeltu. Tässä on alle tunti auringon lasku, mutta tästä poistulon matkalta otettiin vielä yksi tämmönen 6 vesi, tultiin tarkoituksella matalampaa ja nyt kun on ruokakalat kasassa, niin katsotaan jos saataisiin se yksi vielä oikeesti isompi. Vähän epäilen, en ehkä muuten, mutta kelloja takia, mutta ei voi tietää. GoPro antautui, joten otetaan puhelimella tämän reissun lopetus. Eli hyvä keikka oli. Kello on nyt 4. Aurinko laskee ihan 20 minuutin päästä, joten tää riittää. Ei tullut matalasta isoa kalaa, mutta yritettiin kuitenkin. Hyvin kuitenkin tänään puri. Siinä on fisut. Isoimpana siinä 3,9 ja sit tossa on muutama tommonen 3,5-3,6 kalaa ehkä ja sit on jokunen fileahve. Mutta noista pääsee hyvin pannulle. Ja huomista kohti. Nyt pannaan virrat pois. Moikka! Kuten ehkä valosta näkee, niin ollaan starttailtu päivä. Mitäs se kello onkaan? Kello on vähän vaille 8. Aurinko nousee tuossa 20-25 minuutin päästä. Toinen päivä pikkasen aikaisemmin kuin eilen ollaan kehissä. Tervetuloa messiin. Siellä oli päivä ensimmäinen, mutta se ei kyllä ollut iso. Päivä ensimmäinen kutitteli. Olisiko se kuitenkin syötävä? En tiedä. On se ehkä syötävä. Yeah, I think we might be able to eat it. I'm not sure. It's okay. Siitä päivä käyntiin morrikalalla. Ei ole tosiaan erikoinen, mutta kyllä siitä fileet. Onpa ollut vaikea alku tänään. Kello on kohta jo 10. Me tultiin tänne ennen 8. Yksi pienruokakala on tullut ja muuten ei ole kyllä näkynyt yhtään mitään. Nyt sit koitetaan ihan eri paikkoja, mistä ajateltiin, että ne kalat löytyy, kun ne on ihan tyhjiä. Vai se olla, että tänään on tällainen päivä, että saa nauttia raoittiista ulkoilmasta. Somebody has got some fish here. Onpahan erikoista touhua. Täällä me ollaan oltu. Kauan me ollaan oltu? How long have we been here? Like 3 hours? Something around that, yeah. One small fish. Pretty tough so far. Yeah. Yeah, it is. Mut nyt otetaan isompi siirtymä ja katsotaan lähdetäänkö saunan lämmitykseen vai vieläkö vähän kalastellaan. Mut kyllä me tossa vielä matkalla kalastellaan. Katsotaan jos jotain löytyisi. Oho, takakoukkuu vielä. Jostain sivusta tuli, en paljon ehtinyt nähdä. Nätti ahven. Oho. Yeah, it's good fish. Sille jo takakoukusta kiinni. Kala pelee tällaiseen erittäin hienoa muikkua. Potkukelkka jengi. Jälleen vauhissa. Tervetuloa mukaan. Nyt taitaa olla vähän vauraampi hauki. Täällä on kalaa. Yeah, it's a big one. Pike. Nyt on muuten sit aika hyvä hauki. I need help. Give me gloves. Gloves? Give me gloves from the back. The rubber gloves. It's so big it won't fit out. One is one enough. Two. Give me. Put the gloves on and try to take it. Both of them. It's now really big because I thought there were small fishes. No, I think
There is. You have to be able to help me. I try to take it. Oh shit. Balance door. Yeah. Pretty cool. But then not. How big is it? I don't know. It's not necessarily that big. It's just stuck like. Like 70 or something like that. Yeah, but it's like stuck. The size. It has to come like straight up, right? Yeah. Yeah. Okay. I just have to get it. You know that it's What lure do you have on? silly, really expensive. They're really expensive. Yeah. Just I think it's stuck in its mouth like that. The reason why it's not coming, it's halfway like. Maybe don't put like too much pressure on. Yeah, I'm just taking it easy. Some action, hey. Yeah. I know that this is not that kind of action what you like. Yeah, I hate this action. Especially when the perch time is now in this best. But I didn't know it was a pike. Yeah. I thought there were two smaller ones. Decent. Pretty good. Now do it! Take it and pull. Pull. Oh man! Sorry. Oh man. What the? Show me. Upper. Like that. It can be shown there. Oh man, it's big. It's probably like 80 or 90. Yeah. Look at it. Crazy. Sinne menee. Sinne menee iso kala. Se on vähän väsynyt. There is small fish. Like it was like that. The sonar was like that. There wasn't one. You know. Go. Go. It's resting. Yeah, that's good. Yeah, it's going. I have to help a little more. Put the. Yeah, it's going. I want that. Yay! It was huge. Well done. Oh man, thank you, man. But hey, what is this? That is the fish and the air bubbles it made. But like, you know, Patrick, I wouldn't be able to make it without you. Thank you very much. Thank you very much. Hey, no problem. Huhhuh, olipa se kala. Se oli kyllä elämäni väsytystaistelu jääkannelta. Onneksi oli kaveri mukana, olisi mennyt aika vaikeaksi kaikki ne yksinään saada sieltä pois. Ehkä se nyt olisi lopulta saanut jotenkin ehkä taiteiltua, mutta onneksi oli Patrik apun. Nyt sit odotellaan, että vastaavia ahvenia ilmaantuu. Patrikilta tuli niin sanottu kutsuhuuto. Lähdetään katsomaan, että minkälaista kalaa kaveri saa. Yeah, nice. Look at it. Hey, cool. 37. It's perfect food fish. Yeah. There were more. Nice. There were more, definitely. Yeah. Good. Sellaisen kala Patrik ottaa. Hyvät pari kalaa. Ei mitään isoja, mutta hyviä ruokakaloja. Ne tuli parvesta. Nyt jotain tapahtui ja kalat aktivoitu. Ne tuli aika syöntimoodilla ja taas on joku tossa alla, mutta tää on vähän passiivisemman näköinen. I got few. Two. Yeah. Ja Pate täällä taas vauhdissa.
Oh, it's big. Is it as big as the first? No, Re- I don't think so, honestly. It's really close. Yeah, but pretty close, that's true, yeah. Yeah. It is Is it? maybe 1 centimeter shorter. Cool. Todella hieno kala. Todella hieno kala. Näin se. Hyvä. Thanks. Kiitos paljon. Nice. Now we have 4 already. Ah, you got 2 as well. Yeah, from the same. You took them. Yeah, but they're not that big. They're not this big. Very good. Nyt oli jotain todella outoja tapahtumia. Siis minä katsoin aluksi en tajunnut, että mikä se on, että mitä häiriötä. Sitten katsoin, että se on iso hauki, mutta sitten niitä olikin 2. En tiedä, oliko välivesikuhia vai en tiedä. Jos ne oli ahvenia, niin sitten oli isoja. Huhhuh. Mut en saanut. Olivat aika pitkä alla, en saanut ottaa. Alkaa ole 3 päivän rupeama lopputekijöissä. Jaha, kalakin tuli alle. Nyt häirintyy keskittyminen. Katsotaan, ei näytä erikoiselta. Joo, tosiaan 4 kalaa tänään ylhäällä ja se 1 vähän parempi hauki. 39, 39, 35 ja vika ehkä semmonen just 30. Ja vitsi mitä näyttöjä ollut. 1 tommonen 2 kombo. Luulin, että on vaan iso hauki. Siinä olikin 2. En tiedä mitä ne voi olla. Välivesikuhia, siikoja. En tiedä. Jos ne oli ahvenia, niin eivät tehneet mitään. Sitten oli 3 kalan välivesi. Tommonen vähän niinku ajoparvi ja olivat aggressiivisesti tulossa tasurille. Mutta syystä tää toista pois. En tiedä, onko nyt sitten tää aamupäiväsyönti hiipumassa. Mutta hetki ollaan vielä ehkä tunnin verran. Sanoinkohan me jo kello on 11, ei kun 11. Ja ihan viimeistään siinä 1 pintaa pitäisi alkaa olla tekee sitä lähtöä, mutta vielä hetki koitetaan. Ja haukea, seuraava haukea. Oi mahoton. Eikoisin ei toivonut vielä ahventa, mutta se onkin seuraava hauki. Toivottavasti ei katkaise siihmoja. Saa fluorosta kiinni, niin tuskin katkaise. Ihan hyvä. Oi, kato sellainen hauki. No menkää takaisin samaan reittiin. Pääseekö hän samaan reittiin takaisin? Vai pitääkö se nostaa? Pitäähän se vissiin auttaa. Pike! Pitäähän se hauki vissiin auttaa. No, lähteekö se nyt? Ei sitä jää päässä. Ihan hyvä. Hyvä hauki. Ehkä 2 kiloa. Menes takaisin. Se alkaa olla tämä pilkkirupeama, 3 päivän pilkkirupeama taputeltu. Kello on vähän yli puolen päivän. Meidän pitää alkaa jo lähteä kohti kotia ja Patrikilla on vielä pitkä matka Helsinkiin. Mutta tänään onneksi kala liikkuu vähän enemmän. Oli noita haukitapahtumia ja 1 aika hyväkin. Ja sitten näitä ruoka-ahvenia tuli kuitenkin tällä tavalla. Siinä on 39, 39, 35 ja sitten pienintä ei ole mitattu, mutta hyvä ruokakala sekin. Well, Patrick. Yes. How did you like it? It was pretty cool, but I think it was easier at some day, like some days before. But yeah, pretty tough, but great anyways. So yeah, but now pretty excited to go home, honestly. Yeah, me too. But yeah, cool fishes. Yeah. Cool fishes, and Yeah. today was actually better. Yeah, I think Yeah. so too. Yeah, definitely for And sure. we had a chance. There was like we could have easily like double the amount of fishes, Yeah. but
Today we really saw some fishes like on the sonar and yeah, stuff like this. yeah. But hey, thank you, Hey, man. It thanks was a lot. nice to have you here. Thank you. Thanks a lot. Pretty cool guys. Jes, eli näihin kuvia tunnelmiin. Ja jos et ole jo laittanut, niin laitahan vehkeet vedessä tilaukseen YouTubessa. Ja oma vieno toive on, että jos pääsis vielä jonkun tämmöisen useamman päiväkeikan heittämään pilkille. Kiva kun katsoit videon ja heippa!